Kissan hieronta aloitetaan sivelyllä leuan alta. Vähän semmonen aloitusmerkki. Sitten voidaan jatkaa sivelyä tuosta kuonon päältä. Ja poskilihaksia. Nämä on kissalla, varsinkin työkissalla, kovalla käytöllä, niin semmonen pyörittävä, hidas, rauhallinen ote. Korvia voi sivellä hyvin kevyesti, etusormi ja peukalo vastakkain ja siinä kauttaaltaan tämä korvan alue ja pyöritellä. Sitten jatketaan etujalan alueelle, jos kissa on sitä mieltä, että tämä hänelle sopii. Tassun pohjia voi pyöritellä peukalolla. Semmoinen sopiva voimakkuus, että kissan on hyvä siinä olla, eikä se tunnu pahalta. Jalan alaosan lihakset voidaan puristelemalla nousta ylös. Ja sitten täällä etuosan alueella annetaan peukalon syrjän ja sitten vaikka useamman sormen seurailla noita lihaksia. Eli ei hangata karvaa, painellaan täältä karvan alla olevia lihaksia. Ja ote on koko ajan tämä sama pyörittävä ja täältä alhaalta ylöspäin, eli sydäntä kohti mennään. Ja se hidas tasainen ote on meillä koko ajan. Hartiaseutu täällä lapojen välissä, niin sieltä voi painella myös. Ja asiakkaan tuntemuksia seuraillaan koko ajan, kuinka se tässä viihtyy. Seuraavaksi siirrytään takajalan alueelle. Sivellään karvan suuntaan merkiksi, että jatketaan täältä ja samalla tavalla takavarppaan polkuanturoista peukalolla voidaan sivellä, pyöritellä ja puristella jalkaa alhaalta ylöspäin. Sitten voidaan jatkaa tähän takajalan isojen lihasten alueelle, pyöritellä täältä aina mahdollisimman iso ote, ei teräviä painalluksia, vaan tämmönen joko sormilla tai peukalolla aika isosti. Ja alhaalta ylöspäin noustaan. Sitten kun siirrytään selän alueelle, jatketaan hierontaa selkärangan vierustan pyöritysotteilla tänne kohti etujalkaa ja taas sivellään tänne taaksepäin. Sieltä lähdetään sitten tulemaan tänne kohti etujalkaa ja kissan voi lopuksi sivellä täältä selän puolelta, mutta myös täältä vatsan puolelta. Ja miellyttävä kokemushan tämä kissalle pitäisi olla.